helvetti. Mä saan tehdä vihdoin screen. Tilatkaa kanava. Onks se Viktor ollut ikin YouTubessa? Onks tää sun eka kerta? Miksi? Kuvaat sä mun käsiä myös? En. Oikeasti? Tästä näkyy vaan näppäimistö ja hiiri ja näyttö. Ei oo mitään hätää, mun ei pidä tehdä mitään. Miten mä missasin ton? Tää on minuutin kestänyt. En mä nyt tässä jaksa seistä koko. Sä voit käydä hakea tuolilta. En mä pysty tätä pausa.